Nyt kun se on niinku todistettu jo niin monta kertaa, että tämä niinku konsepti toimii. Mä en ymmärrä, että jos jonnekin isompaan kaupunkiin menis valitse hyvän sijainnin, niin hyvän hintaisen kiinteistön, niin miten se voisi se tilanne tapahtua, että sinne ei yhtäkkiä tulisikaan enää. jos sanotaan, että kaikki muihin kaupunkiin tulee asiakkaita, mutta sitten johonkin niinku ei tulisi. mä en itse oikein ei koskaan voi sanoa, että on niinku varmaa liiketoimintaa, mutta mä koen sen kuitenkin hyvin epätodennäköisenä, että niin kävisi. Niin nyt en taas tajunnut, että olisi tyhmää kasvattaa hitaasti tätä omalla rahalla kun sä voit tehdä se vaikka tuplanopeudella, kun sä lainat. Sitten kun mennään viisi, vi, viisi vuotta eteenpäin, niin ei sillä ole enää penniäkään lainaa siinä vaiheessa.